kuka olet? Joo, mä oon Pertta Leppänen ja opiskelen viimeistä vuotta puutarha-alalla. Eli 3. vuosi menossa? Joo. Miksi sä oot valinnut puutarha-alan? Siksi, koska mä tykkään puutarhanhoidosta, tykkään harrastaa sitä muutenkin ja tykkään luonnosta, kasveista. Ja sitten mitä voi kun harrastaa sitä ihan vapaa-ajalla, niin voi hyödyntää niitä koulussa opittuja asioita ja sitten voi neuvoa sukulaisia ja tuttavia ja kavereita näistä. Mm-hmm. Mikä puutarha-alan opinnoissa on haasteellista? No, joskus ne on kasvitentit. Aluksi ne on helppoja, kun siinä on ne kaikki suomalaiset tieteelliset on kaikki siinä. Ja sitten ne vaikeentuu ja ne pitää itse muistaa ne tieteelliset nimet itse. Ja sitten on nämä työselosteet. Mm-hmm. Mulla pitää aina olla mallina sen vieressä, miten se on tehty. Joo. Malliversio siitä. Millaisia keinoja sä oot käyttänyt niiden kasvien tunnistamisen apuna? Mä yritän miettiä ja ottaa mielikuvitusta siinä. Että jos on joku tieteellinen nimi, sitten miettiä joku hauska sana. Mm-hmm. Sitten siitä on käyttänyt apuna niiden tieteellisten nimien muistelussa. Ja joskus mä noissa kasveissa muistin jonkun tietyn asian. Joku merkki, missä tunnistaa on kasvi nyt. Mm-hmm. Kerro joku esimerkki jostain kasvista, että miten sä sen tunnistat. Jos on vaikka toi herttavuoren kilpi. Ja mä muistan, että se on semmoinen herttamainen, pelikorttihertta. Ja sitten on semmoinen nahkainen. Mm-hmm. Sitten mä muistan sen sitten. Ja on myös verenpisara, se on verenmuotoinen ja punainen. Ja samaan kuin hämähäkkikukka, niin muistan sen, että se on hampun näköinen ja sitten se on hämähäkki näköinen se kukka. Joo. Miten yleensä, jos ajattelee sitä kasvin tunnistamista täällä oppilaitoksessa, niin miten niitä opetellaan yhdessä? No niitä voi toinen voi kysellä mikä tää on ja sitten vaikka peittää sen nimen ja toinen arvo mikä se on. Mm-hmm. Ja eikö te käytte kiertämässä tuolla ihan? Joo, että kimpassa käydään kaverin kanssa kiertelemässä ja sitten toinen peittää tai käydä sen nimen ja sitten kysyy mikä tää on. Ja joo. Sitten tehdään vuorotellen ja sitten ennen kasvitenttiäkin niin sitten voi kysyä mikä tää nimi on, mikä tää on suomeksi, mikä tää on tieteelliseksi nimeksi. Mm. Onko mitään, mitä sä tunnistat hajun perusteella? Joo. Kerran työssä oppimassa yksi kukka, joka tuoksuu. Niin se oli helppo muistaa se nimi siitä, kun se tuoksuu. Mm-hmm. Mä en nyt se nimeä muista, mutta joku tuoksuva semmonen nätti köynnöskukka. Mm-hmm. Silloin siinä hetkessä se haju auttoi sua tunnistamaan. Sitten sanoit, että työselosteet on ollut vaikeita. Millaisista asioista työselosteita pitää kirjoittaa? No, työselosteessa pitää kirjoittaa, että mikä työ on kyseessä, missä, milloin, aika ja päivä. Mm-hmm. Ja sitten mikä on ollut vaikeaa, mikä on helppoa ja minkä arvosana saamme siitä. Ja sitten pitää muistaa kaikki ne työturvallisuudet, ergonomiat ja tai millainen sen mallin pitää olla, että siitä on semmoinen selkeä ja sit siinä on esimerkkinä siinä, että mitä siinä pitää olla. Että siinä ei ole mitään ylimääräistä. Joo. Ylimääräistä tekstit, siinä on vaan ne. Jos opettaja sanoo, että se saa olla lyhyt. Ja sitten on ongelma, että jos se onkin liian lyhyt sitten. Mm-hmm. Että jos tekee työselosteen, se on lyhyt, sitten joku minkin jäätään asioita pois. Niin sitten miettii, että silloin se mikään lyhyt voi olla, jos käy ne
vaatii tai tiettyjä asioita siihen, mitä se puuttuu. Ja pitää olla tarkka seloste siitä, että jos joku ei tiedä, mikä tämä vehje on, niin sitä käytetään. Ja sitten ihminen vaan esittää sen, mikä kone se on. Eli pitää kertoa sen työvälineen käyttämisestä ja niistä asioista, mitä siinä pitää huomioida. Joo. Jos sä mietit sitä oppimisympäristöä tai työympäristöä, missä oot, niin millainen sen pitää olla, että sinun on helppo siellä työskennellä? No, se on aika rauhallinen ja tuttuja ihmisiä ympärillä. Ja ei silleen niin kuin paljon ihmisiä, mutta tuttuja vähän ihmisiä ja rauhallisia. Ja nyt uskaltaa kysyäkin jotain tai sitten niin kuin uskaltaa niin kuin kertoa ja esittää asioita.